Tervetuloa mukaan. Puhutaan luonnon katastrofeista tai luonnon mullistuksista ja lähdetään tästä liikkeelle. Mä en tiedä, onko tämä parempi, että mä kirjoitan tänne sivuun ehkä tänään näin. Tässä on nyt muutamia sanoja ja tehdään lämmittelytehtävä sillä tavalla, että jokainen teistä saisi selittää yhden näistä sanoista. Ja kuka vaan haluaa aloittaa, niin voit valita tästä yhden sanan ja kertoa, mitä sä tiedät siitä. Kuka vaan voi aloittaa. Onko Dam valmiina? Suru. Joo, suru. Joo, mitä tarkoittaa suru? Että kun huono lunto, mikä se on? Kun huono luonnon katastrofit tapahtui ja se muuttaa paljon ihmisiä vai taloja. Siksi ihmiset tulee surullinen. Joo. Siksi voi sanoa, että ihmiset tulevat surullisiksi. Tai sitten voi sanoa, että se aiheuttaa paljon surua. Se tekee paljon surua. Joo. Se on. Ja vaihdetaan vielä tuonne. Se aiheuttaa. Siksi ihmiset tulevat surullisiksi. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Onks Mila, ootsä seuraava? Minkä sanan? Joo. Tässä. Tsunami. Joo, tsunami. Tsunami. Joo. Missä joo. Se oli täällä? Joo. Tuolla. Joo, mikä on tsunami? Ajattelen, että tsunami on, kun kun myrsky tai taipun then kaikki beta tuli talon si on on meri on the ghost flood. Joo, se on niin kuin meri, voi sanoa, että meri on merimyrskyä tai... Joo, merimyrskyä. Joo, ja sitten se, kun meressä on, meri liikkuu, on iso liike siellä, niin ne on aalto. Ehkä tiedät aalto, yliopisto, niin se on se waves, aalto. On, tulee isoja aaltoja. Aalto. Joo. Vettä voi tulla taloihin ja se meri myrskyää. On valtavan iso aalto. Kyllä. Hyvä, kiitos. Tao, kiitos. Minkä sanan valitset? Pelastaa. Joo. Mitä se tarkoittaa? Se on verb. Jonka toiminta saa ihmisen turvalliseksi. Tai onko se kuolevaa ihmisen tai vaarassa olevaan ihmisen turvalliseksi. Sanoko oikein? Joo, joo. Okay. Pääsevät turvaan.
Joo, pesimättä. Kuka pelastaa? Kuka pelastaa? Onko ihminen pelastaa toiseen ihmiseen? Niin, aika usein. Joo. Onko tilanne tai asia voi myös pelastaa? Kyllä, ihminen, joku asia voi olla, että mitä voisi tapahtua, vaikka tulee iso lumivyöry, mutta sitten se vyöry vaihtaa suuntaa. Aivan. Voi olla myös joku vaikka pelastaja koira, voi olla koira pelastaa ihminen tilanne joku. Mm. Joo. Mutta toi on hyvä. Toiminta saa ihmiset turvaan. Ei tapahdu isoa vahinkoa, vaan ihmiset pääsevät turvaan. No sitten vielä yksi lämmittelytehtävä. Otetaan tuolta. Dimitri, minkä sanan valitset? Minä valitsin myrsky. Joo. Mikä on myrsky? Myrsky tarkoittaa esimerkiksi, kun se on tosi huono, paljon vettä ja kova tuuli, se on myrsky. Joo. Mihin vuoden aikaan on usein myrsky? Onko? En ole varma, mutta minä luulen, että esimerkiksi syksyssä tai syksyssä. Joo, syksy on ehkä semmoinen tyypillinen, milloin on. Voi olla kevät, talvi, kesä, mutta syksy on ehkä aika usein on myrsky silloin. Joo, okei, okay, hyvä. Onko lämmin? Lämmittelytehtävä on valmis. Täällä on nyt erilaisia luonnonkatastrofeja. Tässä on kuva maastopalosta. Onko jonkun teidän kotimaassa usein maastopaloja? Mitä tiedät tästä katastrofista? Onko sulla kokemusta? Ehkä Dam, sä voit aloittaa. Ehkä se on usein, kun kotimassa, jos se on tosi vuori ja messä, siksi kesät tuulee ja ilma on tosi kylmä, kumma, helle. Ja ennen hallitus sanoo, se on itse tuulee ja maastopalo on tapahtunut. Mutta miesteli maastopalo on normaali, kun ihmisiä laitan pieni tuuli, mutta hän ei ole varma. Siksi ei pois. Sitten se tulee, siis kun joku meni. Pieni tuli tai nuotio sytyttää ehkä metsän. Joo. Nyt ainakin viime kesänä tai viime vuonna oli tosi kuuma, tai oikeastaan viime vuosina on ollut kesällä ihan hirveän kuuma monessa maassa ja on ollut paljon uutisissa maastopalot. Se on miten sitä voisi estää, että maastopaloja ei tulisi? Onko se hallitus vai pitääkö ihmisten tehdä jotakin tai
miten voisi, mitä voisi tehdä? Voi kaikki ihmisen, kaikkien ihmisen, tautuu varoinen. Joo. Ja kun laittaa tuli, hänen tautuu voi kaikki. Laittaa vettä. Joo. Ja kun laittaa messässä, ei ole ehkä ei ole mutta polta tuli messässä. Joo. Lähellä paljon kuivaa muuta. Joo. Joo, jos on jotain kuivia puita. Suomessa on metsäpalovaroitus. Jos on kuuma aika, niin silloin on varoitus ja se on kielletty. Kaikki tuli nuotio. Nuotio on se, jos paistat makkaraa. Se on kielletty, mutta joskus sattuu vahinkoja, mutta se on aika, tuli on niin valtava, että se on, se ottaa vallan nopeasti. Joo, hyvä, kiitoksia. No, entäs Mila, katsotaas mikä täältä tulee. No, sulle tuli nyt tämä taifuuni tai hirmumyrsky. Onko sulla kokemusta tai mitä sä tiedät tästä luonnonkatastrofista? Joo, mulla on kokemus, koska Filippiinillä on aina on taifuun. Joo. Sen on hyvin huono, voi rikki kotona. Mila, odota. Jos saat mikrofoniin vähän lähemmäs, niin kuuluu vähän hiljaa sinun ääni. Kokeile. Okay. Koska minä olin metrossa. Okei. Okay. Metrossa, joo. Joo, okei. Joo, Filippiineillä on taifuuneja. Miten Filippiineillä ihmiset varautuvat siihen? Onko siellä jotakin suunnitelmia, että... Ei, koska se on luonnon katastrofi, joka vuonna on sata rainy season. Joo. Se on taifuuni, kun tuli. Joo. Mistä tietää, että taifuuni on tulossa? Voitko nähdä jotain merkkejä vai? Joo, voit nähdä, kun uutiset sanoo, että taifuuni on tulee. Joo. Ensin tulee kiinalainen Hongkongista tai Taiwan. Sitten tulen Filippiineillä. Joo. Joo. Eli siellä tulee informaatiota myös. Mitä sä itse, jos sä tiedät, että taifuuni on tulossa, niin teetkö jotakin? Valmistaudutko sä kotona jotenkin siihen? Kyllä, mä valmistun kotona, että se on vahva. Kun kotona ei joo, joo. Ja sitten ostaa paljon ruokaa. Joo, joo.
Joo, anteeksi Milla, me kuultiin ihan tosi tosi vähän, mutta voidaan lisätä sitten myöhemmin, kun sä olet paremmassa paikassa. Mutta ainakin nämä kuulin, että pysyn kotona ja ostan paljon ruokaa. Hyvä, kiitos Milalle. No sitten, onko Tao, katsotaas mikä täällä on, maanjäristys. Onko sulla kokemusta maanjäristyksestä? Mulla on vähän kokemus maanjäristyksestä. Kiinassa kuitenkin vuonna 76, 1976 tapahtui iso katastrofi Tangshanissa, mutta minä en asunut silloin Tangshanissa, mutta minä asun Xiansa. Täällä myös, en muista tarkasti, onko se samaaikaisesti tapahtuu. Mm-hmm. Kuitenkin silloin me asuimme ulkona kuukauteen. Tämä valmistautui siihen katastrofiin, mutta kuitenkin ei tapahtunut. Okei. Okay. Ja Tangshan, tämä katastrofi, kuoli paljon ihmisiä. Joo. Melkein koko kaupunki tuhoutuu. Joo. Oliko se vuosi 1976? Kuusi, joo. Joo, joo. Silloin tapahtui valtava katastrofi ja paljon ihmisiä kuoli, menehtyi. Mm-hmm. Tämä, jos sanotaan, että luonnon katastrofi tulee ja ihminen kuolee, niin voi sanoa, että paljon ihmisiä kuoli, tai sitten jos haluaa sanoa vähän varovasti, niin menehtyi. Menehtyi. Joo, molempia sanoja voi käyttää. Ja nyt kun sä sanoit, että ei ollut ehkä ihan samaan aikaan, oli ehkä siinä lähellä, niin sä voit sanoa, että niihin aikoihin. Eli se voi olla se vähän samantyyppinen periodi, mutta ei mikään tarkka aika. Voi sanoa näin. Joo. Pelkäätkö Tao maanjäristystä? Kyllä. Jos talo sisällä, varsinkin jos isossa talossa tai isossa rakennuksessa. Nykyään täällä kerrotaan, kun minä olen Kiinassa, oli niin iso ja niin paljon rakennuksia. Ja jos kuvitellaan, että tämä maanjäristys tapahtuisi, tuli pelottava. Joo, se on tosi pelottavaa. Se on ehkä Suomessa ainakin vielä on myös tämä luonto on aika rauhallinen. Meillä ei kovin usein ole mitään, ei ole normaalisti maanjäristyksiä tai taifuuneja, mutta nykyaikana luonto on muuttunut sen verran, että mun mielestä myrskyjä on enemmän kuin aikaisemmin. Et voi olla, että tulevaisuudessa myös maanjäristyksiä tulee, en tiedä, mutta tämä on aika rauhallinen paikka siihen. Mutta Kiinassa on aika paljon, eikö olekin? Joo, mutta kyllä. Viime muuta vuotta sitten, kymmenen vuotta sitten, mitä se jo Sichuanissa siellä myös tapahtui. Joo. Eikö viime aikoina, onko se maaliskuussa, eikö se Turkissa? Joo, kyllä. Iso maanjäristys. Kyllä. Maaliskuussa oli iso maanjäristys Turkissa. Se oli uutisissa paljon ja tosi surullisia uutisia kuulimme sieltä. Mm. Joo, kyllä, hyvä. Kiitos Taolle. Dimitri, sulle tulee tulivuoren purkaus. Mitä sä tiedät tulivuoren purkauksesta? Minulla ei ole kokemus tulivuoren purkauksen. Mm. Ja minun kotimaassa ei ole tämä. Mutta minä katsoin televisioita, että se on
se olisi iso katastrofi, kun tulivuoren purkauksen esimerkiksi ihminen lähellä. Ja se on valtava tapahtuma, toi mitä tulee tuolta tulivuoren sisältä, maan sisästä, niin sen nimi on laava. Laavaa suomeksi. Onko se muilla kielillä lava? Joo, joo, sama sana, lava minun äidinkieli. Joo. Joo, lava on kuuma ja en tiedä mitä sanoa muuta. Joo, ne ei ole sellaisia tavallisia sanoja, joita me käytämme joka päivä, mutta se mitä, jos se tulee iso paine, tulee sieltä maan sisältä, niin puhutaan, että tulivuori purkautuu. Eli se laava tulee isolla voimalla sieltä tulivuoren sisältä ja sitten tossa on savua tai höyryä tai muuta. Mut Dimitri, missä maissa sä tiedät, että on tulivuoren purkauksia? Tuleeko sulle mieleen joku maa? Mitä? Mikä maa on sellainen tyypillinen, missä on tulivuoria? Minä en tiedä, mutta muistan, että kun minä olin Tenerifissä, se on iso tulivuoren. Joo. Joo, oliko se Teide? Nimeni siellä on Teide, joo. Kyllä, sen nimi on Teide. Siellä on. Nyt ei kai ole purkautunut pitkään aikaan, mutta sitten varmaan niin kuin ainakin Italia, mutta yksi sellainen Pohjoismaa. Ei ole Suomi, ei Ruotsi, ei ole Norja, ei Tanska, mutta yksi Pohjoismaa on sellainen, missä on iso tulivuori. Muistaaksi joku? Ei. Se on siellä Jäämerellä, eli Islannissa on. Islanti, siellä on tulivuoria. Islannin saarella. Se on, aina joskus tulee uutisissa, että nyt siellä taas tulivuori purkautuu. Joo, hyvä. Mut kiitos Dimitri. Katsotaan, onko täällä vielä. No sitten täällä on tällaisia, tämä on myös Suomessa, ei ehkä kovin usein, mutta talvella voi tulla lumivyöry, maanvyöry tai lumivyöry. Mitä tapahtuu? Mä voisin ehkä laittaa tämän. Mitä tapahtuu, jos tuolta lähtee kiviä tai muuta tulemaan alas? No, nyt otetaan tuo pois. Mitä nämä kivet tai lumi tekee, kun ne tulevat nopeasti alas? Lätiä. Tulva. Sama kuin vuori, tulva. Joo, okei. Kyllä. Joo. Ja oikeastaan tässä sanassa vyöry. Mitä tarkoittaa vyöryä? Mountain. Tietääks joku, mitä tämä sana tarkoittaa? Maa vyöryy tai sitten lumi vyöryy.
Mitä se tarkoittaa? Onko se pyöriä? Joo. Joo. Se tulee isolla voimalla nopeasti alas ja voi tulla kiviä sieltä. Ja mitä voi tapahtua, jos esimerkiksi siellä on tie alla? Tulee paljon lunta tai kiviä. Mitä autoille tai ihmisille käy? Juokse. No joo, joo, ilman muuta. Joo. He juoksevat pakoon. Kyllä he menevät turvaan. Toivottavasti. Mutta sitten jos siellä on autoja tai tie, niin se... se peitää. Onko peitää? Just peitää. Sitä sanaa mä hain. Joo, joo. Eli kivet tai lumi peittää ehkä tien. Jos siellä on ihmisiä alla, niin se voi tulla siihen ihmisten päälle. Tien päälle taloja voi olla siellä alla. Eli talot tai tie voi jäädä lumivyöryn alle, esimerkiksi jos on lumivyöry. Joo. Onko teidän kotimaassa tällaisia maavyöry tai lumivyöry? Joo, mulla on kotimassa maavyöry. Joo. Joka vuosi. Joo. Ehkä syksyllä tulee paljon sataa ja vuori tulee muuta. Ja maavuoro se tuhoon kaikki. Joo. Talot ja maailma. Se tuhoaa. Siinä on myös tärkeä sana, kun otetaan toi pois, kun se on väärin. Mutta joo, eli se tuhoaa. Tuhoaako se taloja? Mikä se on? Maailma. Tuhoaa taloja ja voi sanoa, että kaikki paikat. Joo. Maan. Joo. Se on myös pelottava asia. Tämä on ollut myös viime vuosina aika tavallinen. Mitä tapahtuu, jos on hirveän kuumaa? On pitkän ajan hirveän kuumaa. Mitä tapahtuu maalle? Ihan kuka vaan voi sanoa. Se pitkä aika, se ei ole vettä. Ei ole, ei sata. Joo, ei sata. Ei sada vettä. Joo. Mitä tapahtuu maalle? Scar broken. Okei, se menee niin kuin tässä kuvassa. Joo, mä kirjoitan tähän ensin tämän perussana maa kuivuu, mutta se niin kuin tässä maa halkeilee. Joo. Mikä on tällainen, missä on vain hiekkaa? Esimerkiksi Sahara. Aavikko. Voi olla aavikko. Ootko Tao käynyt aavikolla? Ei vielä. Haluatko mennä? Kyllä. Joo. Se on varmasti aika erikoinen kokemus olla esimerkiksi yöaavikolla. Joo.
Missä on aavikkoja? Kiinassa kuitenkin. Iso aavikko. Joo. Mikä sen nimi on? Oh, minä en muista. Mitä? Kiinassa. Onko missäs muualla on aavikkoja? Afrikassa. Afrikassa on. Sahara. Joo, missä Sahara on? Afrikassa. Se on Afrikassa, joo. Saharan autiomaa, se on ainakin, onkohan se yksi kaikista isoimpia? Joo. Sitten on jossain arabimaissa, Arabiemiraateissa on aavikkoja. Onko Suomessa? En tiedä, jos Suomessa on. Ei ole. On joitakin hiekkarantoja, mutta ei ole aavikkoja Suomessa. Joo. Entäs Dimitri, onko sun kotimaassa aavikkoja? Ei. Ei ole, joo. Tuleeko sulle mieleen? Oletko sä käynyt joskus aavikolla? Minä en tiedä, mitä aavikko tarkoittaa. Aavikko, joo. Katsotaan, mitä, jos mä haen täältä, tulisikohan mulle joku kartta. Onko dessert? Joo, dessert. Paljon. Katsotaan, mitä tämä antaa meille, jos mä haen. Tässä on niin kuin aavikkoja. Niin onko sä, Dimitri, käynyt jossakin? Joo, minä ymmärsin nyt. Joo. Minun kotimaassa ei ole aavikoja. Joo. Joo, sama juttu. Ei minunkaan. En ole myös käynyt siellä, mutta ehkä siellä tällainen kamelikaravaani voisi olla. Ja täällä on, se on aika kaunis. Siellä on varmaan sitten vähän vaarallista nukkua yöllä. Voi tulla käärmeitä aavikolla. Joo, mutta tämä kuivuus on yksi luonnonkatastrofi, mutta täällä on varmaan sitten toinen ollut aika paljon. Onko Dimitri sun kotimassa tulvaa? Myös ei. Mitä tapahtuu, jos on tulva? Suomessakin on tulvia joskus keväällä. Kun lumi sulaa, niin voi olla, että on paljon vettä jossakin. Joo, se kun ulkona on paljon vettä, sateen jälkeen esimerkiksi. Ja muistan, että esimerkiksi Italiassa on usein tapahtuu tulvoja. Joo. Kyllä. Ja tuossa viime oliko se, no se oli talvella, Pakistanissa oli isoja tulvia. Voi olla ainakin lehtitekstien mukaan ja monessa muussa maassa myös. Se on hirveää, jos vesi peittää kaikki paikat ja ihmiset eivät, heidän kodit jäävät, talot jäävät veden alle. Onko Mila sun kotimaassa tulvia? Voi olla, että Mila ei nyt kuule, jos on vielä metrossa. Mutta tämä luonnonkatastrofi tapahtuu, kun vettä tulee liian paljon ja maa ei voi
ottaa sitä sisään ja se jää sitten kaduille ja kaupunkiin ja teille. Se on kuivuus ja sitten on liian paljon vettä tai sitten jos on kuivuus, niin sitten on liian vähän vettä. Kumpikaan ei ole hyvä asia. No, ehkä tässä on muutama sellainen kysymys. Ehkä jokainen, joka voi vähän kertoa, niin voisi sanoa pienen puheenvuoron. Mikä on sinun suhde luonnonkatastrofeihin? Onko joku, joka on vaikuttanut sinun elämään? Mitä sä itse pelkäät eniten? Jos on joku, jonka sä olet itse kokenut, pelkäätkö matkustaa sellaiseen maahan, jossa on usein luonnonkatastrofeja? Ja millaisia riskejä sä haluaisit ottaa? Mitä voit ottaa, mitä et voi ottaa? Mikä on sinun mielestä pahin luonnon voima? Nyt täällä on pari opiskelijaa, jotka valmistautuvat ykitestiin, niin tämä voi olla semmoinen yksi kertomisen harjoitus. Eli voit antaa pienen puheenvuoron tästä. Nyt ehkä mä tiedän, että Tao ainakin sä voit puhua aika nopeasti, ei tarvitse ajatella paljon, niin haluaisitko sä aloittaa ja antaa esimerkin pienestä puheenvuorosta? Onneksi minulla ei ole kokemusta luonnonkatastrofista, muuten se olisi vaikuttaa elämäni niin paljon. Ehkä minä arvostaisin elämäni enemmän, jos minä olen kokenut jotakin sellaista luonnonkatastrofista. Mutta kuitenkin minusta tuntuu, että verrattuna ihmiskuntaan luonnonkatastrofi ei tunnu niin katastrofilta. Verrattuna tämä soittaa kaikki nämä pahuuteen. Joo. Koska mulla ei ole luonnonkatastrofisista kokemusta. Joo, eli jos sä vertaat luonnon esimerkiksi verrattuna sotiin luonnonkatastrofit eivät ole niin kuin pahempia ehkä. Joo. Sen pahempia. Joo, ihmiset ovat itse aiheuttavat ihan yhtä kamalia ongelmia. Se on ihan totta. Mutta sitten jos on oma kokemus, niin sitten voi olla, että ajattelu muuttuu. Hyvä. Hienoa, kiitos paljon. Kukas on seuraava? Haluatko Dam puhua seuraavaksi? Voi olla. Mulla on kokemus kuivuus ja maavuoru myös tuleva kotimassa. Kun oli kotimassa joka vuosi se on tapahtunut sedäkausi ja normaali syksyllä on maavuoru ja koska sitä paljon ja mä en voi saa vestä ja normaali kun tulee iso maavuoru, ihmiset en voi juoksee. Joka kausi tulee paljon ihmisiä kuolivat. Ja myös ehkä elämää. Myös ei ole paikkaa elää. Se myös osaavat paljon huoneksi aikaa.
Ja kun kesällä voi toukoku. Mm. Ei vielä toukoku, kesäkuu. Kesäkuu, heinäkuu ja elokuu on kuivuus. Meidän ei ole maa koskaan, mikä se on, maa koivu. En voi kasvaa ja meillä ei ole vettä juoda. Mm. Se on vaikea aika. Joo. Ja ei saa myös ruokaa, jos kasvit eivät kasva. En voi, koska se on kuivuus. Siis se kuoli, kun se on tosi pieni. Kyllä, joo. Ja kuolla plus mihin? Eli kasvit kuolevat kuivuuteen. Joo. Se on hirveän isoja ongelmia silloin, jos on sellainen maa, missä on paljon, missä on tyypillistä, että on luonnonkatastrofeja. Sä kerroit, että sulla on sekä maanvyöryistä kokemusta tulvasta ja sitten kuivuudesta. Eli on kolme aika isoa ongelmaa. Tulva on myös sama kuin suksu, kun sataa paljon. Mutta normaali maanvuoro ja tulva tapahtuu sama aika. Siksi ihmisen ei ole paikka. Ja normaali, kun he juoksi korkea vuori, mutta kun vuori on, mikä se on? Maavuoruus. Kun vuori vyöryy. Tai kun... Joo, vuori vyöry. Siksi he kuolivat. Joo. Mitä sä suosittelet, että jos sun kotimaahan menee ihmisiä matkustaa, menee esimerkiksi työmatkalle tai turistina, niin mikä on hyvä aika, mikä on turvallisin aika matkustaa sun kotimaahan? Aika, se on eka nyt, ei vielä kesä vai... Mikäs kesä, kevät? Mikäs se spring? Keväällä, joo. Joo. Keväällä. Mm. Joo, kyllä. Hyvä. Mutta se on, ei koko maa tapahtui. Jos etelä, ehkä siksi vai yksi kaupunki tapahtui, mutta eri kaupunki, se on normaali. Joo. Mm. Se ei tapahtui koko maa. Joo. Joo, eli ei voi automaattisesti tietää, että tulee koko maahan, vaan että se on aina sitten vähän sattumaa. Hyvä. Joo. Hyvä. Kiitos Damille. Olisiko Mila, oletko sä jo sellaisessa paikassa, voitko puhua? Joo, kyllä mulla on Notkan autolla. No niin. Filippiinillä on monia luonnon katastrofeja, mutta ei ole, mutta ole onnistu, että paikani ei vaikuta. Mm. Joo. Ei, se oli jo eri kaupunki on. Joo, siis tapahtuuko luonnonkatastrofeja eri kaupungeissa vai onko se koko maassa? Ei koko maassa, mutta Taipune on koko maassa, mutta joo. Kaupunkin ei ole
vaikuttaa. Joo. Joo. Mutta se oli monia katastrofi. Maajärjestö ja tulivuori. Joo. Mitä sä sanoit, että on monia luonnon katastrofeja, niin mikä on sinun mielestä kaikista pelottavin? Mitä sä itse pelkäät eniten? Se oli pelottava on maajärjestö. The earthquake. Joo. Koska se on pelottava. Joo. Joo. Pelkäätkö sä itse matkustaa tai olla sellaisessa maassa, jossa on paljon luonnonkatastrofeja? Sulla on tietysti kokemus, koska Filippiineillä on luonnonkatastrofeja, niin sä tiedät, mitä se elämä on silloin, kun on. Mutta... Joo, mä pelkään. Joo, jatkuvasti. Mitä sä ajattelet, onko... Jos joku haluaa matkustaa Filippiineille, niin mikä aika on hyvä? Onko siellä joku sellainen turvallinen ajankohta? Joo, mä haluan matkustaa Filippiineille. Filippiineille. Se oli tammikuussa, alkaa tammikuussa, joo, koska se on vähän... kylmää ja ei olisi mitä sataa. Joo. Ei oli taipunia. Joo. Joo. Se on paras kuusi. Ei kausi. Joo. Eli paras aika mennä silloin alkuun. Joo. Koska heinäkuu eiloku asti se on paljon mitä sataa. Heinäkuusta elokuuhun on sadekausi. Joo, sadekausi, joo. Okei, joo. Mutta maaliskuuta tai heinäkuussa se on tosi liian kuuma. Kuinka monta astetta on? Nyt on 50 astetta. Oho, joo. Sitten ei ole energiaa tai ehkä siihen, en tiedä tottuuko siihen. Oletko sinä tottunut kuumuuteen? Mitä? Voitko tehdä Mitä? Työtä, jos on 50 astetta? Filippiinillä? Joo. Is it true? Do you have used to it? Oletko tottunut siihen? Ei tottunut, okei. Okay. Ei, koska kun mulla olin Filippiinillä, ei ole liian kuuma, ei ole tosi kuuma. Aha, okei. Okay. Normaali on 40 astetta, okay. Mutta nyt on tosi kuuma. Joo, nyt on tosi kuuma. Okei. Hyvä. Kiitos, Mila. Dimitri, haluatko myös kommentoida tätä samaa vielä? Mitä sä pelkäät eniten? Minä en pelkää luonnon katastrofia, mutta minä voin sanoa, että minä pelkään ihminen katastrofi. Jotka voi tapahtua erilainen maassa. Joo. Eri maissa, kyllä, joo. Eli ihmisen aiheuttamat katastrofit ovat vähintään samanlaisia ja voi tuhota enemmän. Että se luonto on tietysti, sille me emme mahda mitään, mutta ihmiseen me voisimme vaikuttaa jotenkin. Joo. Kyllä, hyvä. Kiitoksia. Mennään
vielä vähän eteenpäin. Täällä meillä alkaa aika loppua ihan kohta, mutta mulla on täällä ehkä pienet yhdet tilanteet jokaiselle. Valitse tästä yksi situaatio, yksi tilanne ja sano ihan lyhyt puheenvuoro. Esimerkiksi numero yksi. Sä kuulet, että sun ystävällä on luonnonkatastrofi kotimaassa. Mitä kysyt sun ystävältä? Aloitatko Tao vielä viimeisen kierroksen? Joo. Mistä? Voit ottaa numero yksi tai joo, voit ottaa numero yksi tai ihan mikä vaan. Okei, no neljäs. Olet lomalla Lapissa. Kuulit varoituksen lumivyörystä. Kysyt asiasta lisää infosta. Joo. Moi. Kysy tulivasta lumivyörystä. Koska se tarkka aika on tulossa. Koska on se tarkka aika. Ja mitä minun pitää tehdä? Pitääkö minä poistua paikasta? Mitä minä kannata tehdä? Joo. Varua. Mitä kannata tehdä? Väittää tämä katastrofi. Joo. Väittääkseni tämä katastrofi. Joo. Että voin välttää tämän katastrofin. Toi on ihan oikein, mitä sä sanoit, välttääkseni tämän katastrofin, mutta se on ehkä vähän sellaista niin kuin virallista kieltä. Että toi on ihan hyvä. Mitä mun kannattaa tehdä, että mä voin välttää tämän katastrofin? Ja sitten tuossa toi tarkka aika, tai sit voi puhua ennustettu aika. Se on niin kuin forecasted time, ennustettu aika. Et mikä aika on ennustettu, että se tapahtuu, niin se on ehkä, voi sanoa myös. Hyvä, kiitos. No sitten Dam, sulle seuraava. Minkä numeron valitset? Kolme. Okei. Tulva, hyvä. Mitä sanot? Moi, tulen Helsinki. Tarvitsen tulla toihin aika, mutta ja nyt tulvan on poikki tietty. Minä en tiedä, mikä tien on. Barrenby, vai jos minä menen suoraan, onko hyvä? Minkä reitin mä valitsen? Voinko mennä suoraan? Nyt muuten siellä Espoossa tapahtui juuri se siltaromahdus. Onko se teidän lähellä jossakin? Lähellä, vai 25 minuuttia autolla. Okei. Onko se nyt kiinni se tie siellä? Ei kiinni. Joo. Mutta se on ensimmäinen. Joo. Eli nyt täytyy valita toinen reitti. En tiedä, mikä reitti voi on parempi. Joo. Normaali mene suoraan ja tiedä vai tämä. Joo. Mun tytär asuu Espoossa, niin mä laitoin heti viestin, että onko kaikki kunnossa, kun joo. Se oli, ei ole tulva, mutta se eikä ole luonnonkatastrofi, vaan tapahtui onnettomuus. Joo, se oli hyvä. Kiitos. Kiitos, Dam. Kiitos. Mila, minkä numeron valitset? Mä olin tämän ensimmäinen.
Joo, ota ensimmäinen, mutta nyt mä kuulen ihan tosi tosi pienesti. Kokeile, jos pystyt puhumaan. Okei, okei. Entä nyt? Onko vähän alkoi? Parempi. Vähän parempi. Joo, ole hyvä, kokeile, niin mä yritän kuulla. Mä kysyn sitten lisää, jos mä en kuule. En kuule. Vähän kuuluu. En tiedä, miksi. Joo, no ei se mitään. Joo, okei. Voit puhua, kuuluu sen verran, että mä voin ehkä kirjoittaa, katsotaan. Joo, mä kerron ensi kurssi, koska kun siinä et kuule, niin se oli hyvä. Joo, kyllä mä sen verran kuulen, että sä voit ajatella, että minä olen ystävä. Ehkä. Joo. Mitä sanot? Jostakin luonnonkatosta vielä sinä on ystävän kotimassa. Minä mä pyysin. Joo. Moi Maria, mä kuulin, että sun kotimaa oli luonnon katrosesta. Joo. Onko kaikki hyvin sun perheelle? Joo. Onko kaikki hyvin sun perheellä? Kyllä. Perheellä, joo. Joo. Voitko auttaa sinua? Joo. Voinko auttaa sinua varsinkin sit, jos on niin, että siellä oli jotain tapahtunut. Hyvä. Tämä riittää. Kiitos. Kiitos. Joo, Mila. Kiitos. Ja sitten vielä Dimitrille viimeinen puheenvuoro. Minkä sä valitset? Joo, minä yritän. Minä valitsin 6. Joo. Hyvä. Moi. Viime viikonlopuna minä olin minä menin vuorelle ja siellä oli lumivyöry. Mm-hmm. Onneksi siellä ei ole hiihtoja vuorella, koska saennusta kertoi etukäteen, että siellä on lumivyöry. Kyllä, joo. Mä menin vuorelle, siellä oli lumivyöry ja onneksi siellä ei ollut hiihtäjiä. Tämä on hyvä yksityiskohta siellä. Ja nyt jos valmistaudutte ykitestiin, niin nämä yksityiskohdat on juuri niitä, detaljit on sellaisia, mitä sun on hyvä lisätä siihen puheeseen. Et mitä tarkempi se sun puheenvuoro on, niin aina sen parempi. Toi oli hyvä lisäys siellä. Ja sääennuste kertoi etukäteen, että siellä on lumivyöry. Joo. Mutta onneksi ei ollut mitään. Näitkö lumivyöryn siellä? Nyt kuvittele tämä tilanne. Oliko siellä lumivyöry? Joo, siellä oli. Miten siinä kävi? Mikä oli se lopputulos? Mitä ei tapahtunut vai oliko? Hiihtäjiä ei ollut, mutta sattuiko jotakin muuta? Jäikö joku talo alle tai
Joo, se oli paljon, mutta en tiedä, mitä sanoa. Joo, lunta tuli paljon, mutta onneksi mitään vakavaa ei sattunut vaikka. Mä kirjoitan vaikka näin. Hyvä, kiitoksia. Oliko tämä vaikea aihe? Mä ajattelen, että se oli ehkä vähän vaikea aihe, koska monella ei ole sanavarastoa niin paljon tästä aiheesta. Se ei ole sellainen joka päivän juttu. Joo. Mitä ajattelet? Se on vaikea, koska normally tämä aihe hallitus voi suunnittelu joka ihmisen laita, koko kaupunki, mutta ihmisen ehkä normaali ei ole idea, jos puhuu normaali. Joo. Kyllä, hyvä. Hei, kiitos paljon tänään tapaamisesta ja jos muistan oikein, niin ensi viikolla sitten vaihtuu teema. Oikein, joo, kiitos oikein... opittaja. Joo, kiitos, kiitos kaikille ja oikein kiitos. Hyvää viikonloppua. Kiitos, moikka. Kaikki ulkoilemaan nyt. Moi moi. Joo. Moi moi, kiitos. Hei hei. Tää ole hyvää yötä. Thank you.